Tulukkee työkki elokuun loppupuolella Jämsänkoskelle metkomessui. Sieltä löytyy Ponssen koneita joka lähtö. Pöllimestaruus kisattiin pyytää, että tervetuloa. Meitähän tämä käy. Pitäis vähän tätä Mäkelän koivikkoa tuossa harventoa ja ottaa samalla miehestä mittoa pöllimestaruuskisan merkissä. Tässähän meillä on niin kaksi kaveria valmiina. Hankkipas pojat työtunne. Mehtää oikein siihen hommiin, niin katsotaan, onko tästä urheilijan ruippadosta mihinkä. Mä tässä ite vähän näitä tulia kohentelen. Onko kiire, mitä ennätä? Nyt kun on rungot koettu, niin pannaanpa kisat käänttiin. Pannaan pöllit vuokkaan ja sahat laalamaan. Minä kellotan ja työ saattaa nuori, mutta pistee kilpailut käyntiin. Valmiit paikkoille, hei! Renki pojasta vuotimattomasti. Aloin tietäni käydä eteenpäin. Nyt on ehtinä porttivahiksi asti. Aivan yllättäin. Meiltähän tämä käy. Meiltähän tämä käy. Meiltähän tämä, meiltähän tämä, meiltähän tämä käy. Meiltähän tämä käy. Meiltähän tämä käy. Meiltähän tämä, meiltähän tämä, meiltähän tämä. Siinä se on. Ei oo uusi maailma ennätysä. No niin, nyt sitten kaikki vaan Ponssen teltalla ja pöllin katkassu. Siellä on oluppeet palakinnat kaikille osallistujille. Tekehän pojat työkiin, niin pikaiset kahvit ja hoitakee savotta loppuun. Mä lähden Riston kaappa-aatolle ja saan lämmityksessä. Meiltähän tämä käy. Osta mehtäkone, rahantekokone. Se on hyvä. Meiltähän tämä käy.